päivää. Kiinnostaisi teitä tulla osaksi mainoskuvausta? Meillä on tässä ihan vieressä koekuvaukset juuri meneillään. Eli tänne päin vaan, niin esitellään vähän tuotetta. Eli me ollaan tämmönen nuorekas mainostoimisto One, ja meillä on tämmönen uusi ensi kesänä myyntiin tuleva tuote Woodios kuitupurot. Ja sitä varten otetaan muutamia spontaaneja sloganeja, ja assistentit esittää nämä sloganit teille, ja te sanotte, mitä kyltissä lukee. Parhaat valitaan TV-mainokseen, ja palkinto on luvassa. Tämmönen kuitupurot. Lapulla sloganit. Ei. Okei, hyvä päivä jatkoa. Missä? Tuossa yläkerrassa meillä on siinä kuvaa. Eikö? Ei. Ottakaa, jos haluatte laavun mukaan, voitte jäädä tuohon. Karamelli. Muroja. Aha. Pitääkö mun niinku lukea sitten? Joo. Woodios on murojen eliittiä. Woodios on murojen eliittiä. Woodios on murojen eliittiä. Woodios Bob Dylanin makuinen herkkumuro. Woodios Bob Dylanin makuinen herkkumuro. Woodios Bob Dylanin makuinen herkkumuro. Luonnon oma molekyyli. Luonnon oma tuote, ei molekyylejä. Luonnon oma tuote, ei molekyylejä. Luonnon oma tuote, ei molekyylejä. Voittajien valinta. Voittajien valinta. Parasta aamiesseuraa. Parasta aamiaisseuraa. Kuitua kaikille. Kuitua kaikille. Uusi tähtyy muro taivaalta. Batmanin aamu alkaa näillä. Batmanin aamu alkaa näillä. Batmanin aamu alkaa näillä. Ei testattu ihmisillä. Ei testattu ihmisillä. Ei testattu ihmisillä. Ei testattu kellään. Ei testattu kellään. Woodios, sitä kissa ostaisi. Eiköhän tuot sinne päin. Woodios sitä Kloko ostaisi. Woodios, siitä kissa ostaisi. Vetoaa kaikkiin naisteihin. Vetoaa kaikkiin naisteihin. Vetoaa kaikkiin naisteihin. Hemisellu parhaimmillaan. Helmisiu. Hemisellu. Hei. Hemisellu parhaimmillaan. Woodios, sillä minäkin saan naista. Woodios, sillä minäkin saan naisia. Woodios, sillä minäkin saan naista. Woodios, sillä minäkin saan naista. Ja sitten yksi vielä. Olin teekkarijäynän kohteena. Okei, kiitos. Eli tää oli teekkari jäynä. Oli teekkari jäädän kohteena. Okei, eli tosiaan tää oli teekkari jäynä. Kiitos osallistumisesta. Ja sieltä voi mennä karkkihipon kautta ohjelmiksi. Olin teekkarijäynän kohteena. Olin teekkarijäynän kohteena. Olin teekkarijäynän kohteena. No niin, kiitos paljon. Okei. Olin teekkarijäynän kohteena. Olin teekkarijäynän kohteena. Okei, eli kyseessä oli teekkari jäynä. Kiitos molemmille osallistumisesta. Kiitoksia. Olen teekkarijäynän kohteena. Elikkä kiitos maailmastasi ja ajasta teidän. Elikkä tää Oli loistavaa. jäynä. Olin teekkari jäynä kohteena. Joo, kiitos. Tää oli tosiaan teekkari jäynä. Kiitos sulle osallistumisesta. Just niin. Jotenkin mä arvasin tän. Onko kaikki lukenut? Y-kakko, nyt. Olin teekkari jäynän kohteena. No niin, kiitos. Eli tää oli tosiaan teekkari jäynä. Kiitos kaikille osallistumisesta. Syö hiukan leipää. Syö